video YouTubessa. Jos mä saan ladattua mobit sen Forsan, mä teen Kroutopia-videoita. Hashtag Kroutopia. Ja mut sit löytää Instagramissa joku Aaro9. Joku, en mä muista, mutta sieltä voitte käydä tsekkaas. Mä laitan sen linkin tonne alas descriptioniin. Tästä on vaan selailla mun taakse tälleen tuolle. Tuolla kattoo minun viikkilassa ja pitää siellä mulkkaa. Mut siis tänään mulla on pikkainen kiire. Mulla on nyt. Tää tulee varmaan teille julkiseksi. Varmaan tää sunnuntai-aamuna. Niin varmaan uppaan tässä 8 maistan. Mä en jaksa vaan nuppaa videoita. Se on niin rasittavaa, kun pitää kaikki vakijutut tehdä. Pistetään speed moni päälle. Joni. Joo. Päästiin. Kasana. Eteenpäin me ollaan tässä. Äsken me oltiin. Ehdotuksessa. Vittu. Me oltiin. Vittu. Tuolla. Vähän tosta. Oltiin siinä. Mä oon tien päässä. 41 M, voi vittu. Mä sattiin. Mä laitan mun koneelle niin sitten. Mä en pelaa siis koneella kerran, koska mulla on mikrosaftin kone. Mä ei oo omaa uutta. Ne maksaa niin jumalautasti. Mä en oo sitä pistää sellaisessa. Mä yritin kirjautua, mut kun mä oon kirjautunut. Mutta kirjoittaanko muista mun salista. Snappiin tai Twitteriin. No mä en muista niitä mun salisia. No tää video oli nyt tässä. Bye bye.